tapahtuu, mihin menee murska, on kolmos paikalla. Nyt on lähtökatu hankalalla paikalla. Autot ylisee viivalla kaikki näyttää tuolla. Autojen puolesta ainakin valmiina. Kalastusharrastusta. CMI-autokorjaamo. Jussi Ivari Korpilahti, generaalveli Huvi, Veera, äiti. Äite, iskä. Isä Jouko, plus muut. Finaaliin. Kykkänen, Venttula, aha! Nyt oli jo
Karkuvut jälleen on tuo välimatka kurottu kiinni, ruutulipulle tullaan ja nyt tullaan tiukasti. Kuljettaja kuin Laine Harasen.